Tervetuloa KD Racing-tiimin pariin ja katsomaan kauden 23 koostetta. Aivan mahtava kausi takana ja paljon tapahtumia laidasta laitaan. Kiitos yhteistyökumppaneille, tukijoille, kisan järjestäjille ja teille, kun tulitte katsomaan tätä koostetta. Kausi aloitettiin kuten aina testipäivällä. Kaikki näytti olevan kunnossa ja ajettiin 4 vetoa. Päivän aikana kävi muitakin porilaisia kylässä, kun Heinonen Drift Team kävi varikolla hakemassa heidän mainoskamoja, mitkä toimitimme heille, näin lyhyesti kerrottuna. Ekassa kisassa laittelemme kolmanneksi 7 laittelukierroksen jälkeen. Kun sanoin vuoden 2022 koosteen lopussa, että ajo alkoi sujua, niin sitä se todella tekikin. Ajoimme finaaliin asti Iikka Hyväristä vastaan ja voitimme ensimmäisen kisan. Edellinen voitto oli vuodelta 2019 ja motoparkista sekin. Nyt voi sanoa, että tästä on hyvä jatkaa kautta. Kesäkuussa ajettiin jälleen motoparkissa ja kuumissa olosuhteissa. Tällä kertaa kilpailijoita oli yhteensä 12 kappaletta ja laittelupäivänä ajoimme toiseksi. Johdimme alusta asti 5 kierroksen ajan ja ihan viimeisellä kierroksella Iikka meni ykkössijalle. Jo tässä kohtaa saattoi huomata, että Spetin taso tuli olemaan tällä kaudella kova, sen verran lähellä olivat kaikki toisiaan laittelussa. Tällä kertaa ajettavana oli 16 auton kaavio, ja me etenimme toiselle kierrokselle asti. Liika ahneus valossa kostautui Patrick Björkholmia vastaan ja punavalo passitti laulukuoroa. Siitä huolimatta SM-johto piti 1 pisteen turvin. Kolmipäiväiset Summer National-kisat olivat heinäkuussa Kauhavalla. Perjantaina ja lauantaina oli laittelua tiedossa ja jälleen upeassa kesäkelissä. Lämmityskäytön aikana Hammaspeikko tuli kylään ja söi vetolevystä ja startista hampaita. Starttiin löytyi osia omasta takaa, mutta vetokehä olikin toinen juttu. Onneksi sellainen löytyi Ossi Oikariselta ja saimme lainata sitä. Enemmän tonne. Perjantaina ajoimme 2 laitteluvetoa ja missasimme lopulta vain 2 laittelukierrosta. Mutta se riitti, koska viimeisellä laittelukierroksella pamahti. Ajoimme tasan indeksiin. 829 luki autossa ja radan näyttötaululla. Tämä vei meidät laittelun ykköseksi. Trendi oli siis nouseva, mitä laitteluun tuli aikaisempiin kisoihin nähden. 16 auton kaaviossa oli 13 autoa, mikä teki sen, että saimme sunnuntai-aamuna kaavion mukaisen soolon. Etenimme lähtökerralla ja löysimme itsemme finaalista Iikka Hyvärisen kanssa. Taas tiukkaa vääntöä tiedossa Iikan kanssa. Jackpot toteutui. Laittelun voitto, kisan voitto ja vielä se indeksiin ajaminen. Ja jälkeenpäin sanottuna oli kuolematon fiilis, kun oltiin lähdössä seuraavaan kisaan, mikä oli ensimmäinen ulkomaan kisa Tierpissä. Nyt vallotetaan koko Pohjola. Mutta, voi pojakko oltais tiedetty, mitä seuraavassa vedossa tulee tapahtumaan Ruotsinmaalla.
Summit Super Pro ET Shootout-kilpailu oli kutsukilpailu Tierp-areenalla, kun oli voittanut tai sijoittunut toiseksi jossain 3 ensimmäisessä SM-osakilpailussa. Tierp on yksi Euroopan suurimpia, ellei suurin drag race-areena, ja siinä viikonloppuna siellä järjestettiin EM-osakilpailut. Muitakin suomalaisia oli paikalla, vaikka me olimme Spetissä ainoa suomalaistiimi. Torstai satoi valitettavasti pois, mikä oli tarkoitettu Sportsman eli tiimeille eli meille. Perjantaina oli meille osoitettu 2 ajokierrosta. Kun vihdoin vuoromme tuli, olikin se sitten sellainen kyyti, että oksat pois. Tästä ei ole kuvamateriaalia, joten käy sen läpi seuraavaksi. No juu, lähtöhän oli tosi hyvä, mutta sit heti sen jälkeen sen huomasi, että rupesi kampeamaan jompaa kumpaan suuntaan. Ja se haki, ja mä ajattelin, että onko tää nyt se Euroopan paras rata, kun jäällä olisi ajanut. Ja se veti siinä sivulle ja koko ajan ja seinään ja toiseen suuntaan ja seinään. Ja sitten oli pakko päästää, kun pokka petti lopuksi, että ei pysty enää. Ja varjo auki ja sitten sen jälkeen se alkoikin se rodeo twistaaminen. Eli auto meni edes takaisin ja sitä vastaan, ketä siinä laittelussa ajettiin, oli onneksi mennyt meno ja se auto meni kuin mato radalta toiselle ja sitä yritti vaan pitää pois seinästä siinä keskellä olla ja pikkuhiljaa jarruttaa pois sitä vauhtia niin sit ihmetteli, että mitä ihme tapahtui ja kyllä se sitten selvisi, kun sai auto pois radalta ja tuli ihmettelemään ja sitten kun näki vielä, että vauhti oli yli 230 siellä maalissa ja auto taka-akseli nojaa päin lokasuojaa, niin ajattelin, että jaha, mitäs sitten tehdään? Fishbone oli pettänyt, ja se vei mennessään mukaan kallistuksen vakaajan. Tuuria oli kuitenkin, että ratahenkilökunta toi meille takaisin kallistuksen vakaajan tapit, ja saimme alkaa miettimään, että mitä nyt tehdään. Ei jääty tuleen makaamaan, vaan rohkeasti kyselemään osia. Onneksi veli Koivula ilmoitti heti, että Fishbone voi kyllä hitsata kasaan ja kallistuksen vakaajan, kunhan löydämme vaan osia. Saimme uudet univoolit Jere Rantaniemen Pro-moditiimistä, ja sieltä saimme myös velille tikkiä lainaan. Eikä aikaakaan, niin Chevelle oli nipussa ja taas radalla ja ajoimme laittelun 3, mikä jäikin sitten loppuun asti voimaan. Lauantaina saimme ajaa 1 vedon. Sunnuntaina olimme ne onnekkaat, jotka saivat jatkaa ajamistaan, koska sade kiusasi, kuten oli taas tehnyt koko viikonlopun. Ainoastaan Summit Shootout ja EM Pro-tiimit saivat jatkaa kisaa, muut lähetettiin pakkaamaan. Me valitettavasti emme päässeet kierrosta pidemmälle, koska tiukka punavalo lopetti meidän kisan, norjalaista Tuomas Hauvia vastaan. Kuten aikaisemmin sanoin, se kauhavan jälkeen kuolematon tunne oli kokonaan poissa ja viikon päästä oli SM4 motoparkissa. Auto oli onneksi kasassa, olisi voinut käydä huonommin. Tierpin Fishbone-tapaus teki 2 asiaa. Auton reaktio oli parantunut. Fishbone oli nyt sellainen, kun se olisi kuulunut olla jo vuosia. Toinen oli, että se tapaus oli hieman jäänyt kuskin korvien väliin. Mutta tämä oli korjattavissa ajamalla, ja niin se menikin pois, kun huomasi motoparkissa tutulla radalla, että kaikki on ok. Mutta huonompi juttu oli se punavaloepidemia, auton reaktioiden parantumisella. Aloin säätämään delayboxia uusille luvuille kompensoimaan reaktiota. Itse kisassa olimme 5. laittelussa ja tipuimme ekalla kierroksella, kuinka ollakaan punavalon takia. Positiivista oli, että johdimme vielä SM-taulukkoa 9 pisteellä. Kaikki SM-kisat tähän asti olivat olleet sateettomia. Nyt oli luvassa sadetta. FHR:n rataryhmä paiskoi hommia olan takaa ja saivat radan kuivattua ja prepattua. Pääsimme ajamaan 2 laittelukierrosta ja olimme kolmansia.
Positiivista oli, että Delayboxin säätö sai meidät punaiselta puolelta pois. Kisapäivä oli myös sateinen, mutta iltapäivällä pääsimme aloittamaan ja jahtamaan mestaruutta. Pahin skenaario jäädä 4. oli väistynyt, koska ekalla kierroksella kohtasivat Lotta Remaali ja Pekka Junninen, jotka olivat mestaruustaistossa mukana. Joten SM-mitalli oli tulossa, mutta kaikki muu oli auki. Homma helpottui meidän kannalta, kun Miko Ahosen autoon tuli tekninen murhe ja tuli sooloajo. Mestaruuden sinetöi, kun Iikka Hyvärinen tippui ekalla kierroksella, koska hän oli lähinnä pisteissä. Varmistaaksemme pistejohdon ja mestaruuden voitimme vielä seuraavan kierroksen. Sen jälkeen kisa keskeytettiin, mutta mestaruus ratkaistiin ajamalla. No joo, 6 vuoden jälkeen Suomen mestari, vihdoin ja viimein. Olihan se ihan mahtava tunne, kun se selvisi, mutta tosiaan ei ollut mitään haju siitä asiasta, kun tultiin radalta takaisinpäin, kun Pönä hinas mua siellä pois niin kuin normaaliin tapaan. Ja mä en ollut laskenut mitään pisteitä, että kuinka paljon ja mitä tarvii olla, mutta onneksi rakas tallipäällikkö, niin Eveliina oli sitten niitä laskenut sit ja oli kaikki skenaariot valmiin. Ja sitten kun me tullaan takaisin varikolle, niin siellä on Eve ja Aku taputtaa jo, ja mä ajattelin, että mikä juttu tää nyt on, että hän oli soolo, että me nyt päästiin jatkoon, mutta niin sitten se selvisi, että ei ole enää mitään, nyt pitää olla kaiken puoli, ollaan jo, ja sitten kun päästiin pilttuuseen, niin muistakin pilttuissa siellä sitten varikolla taputti ihmiset, eli muukki oli vähän laskenut asioita sitten, ja mä ajattelin, että onko nyt onko ihan varmaa näin, ja kyllä se sitten oli niin, että se oli pisteissä, että oltiin Suomen mestareita, niin ihan järkyttävä hieno tunne siinä kohtaa, että se oli nyt siinä. Duffness! Kausi ei ollut helppo. Kisat olivat tiukkoja, mutta toimimme tiiminä hyvin. Jos jotain meni rikki, alettiin toimimaan. Indeksin laittaminen ikkunaa tehtiin yhdessä tuumin, ja jokainen oli oppinut tulkitsemaan säätä ja muuttuvia olosuhteita. Kuskina olen tyytyväinen omaan suoritukseen, vaikka oli välillä usko koetuksella, mutta tiimi tsemppasi hyvin vaikeinakin hetkille. Kiitos heille siitä. Kiitos myös kaikille tukijoille, jotka ovat olleet mukana kaikki nämä vuodet. Ilman teitä emme olisi voinut kiertää kaikkia näitä kisoja ja kerätä kokemusta, mitä myös tarvitaan. Ja hei, kiitos kun katsoit koosteen.